haluan kertoa, miksi hakukoneoptimointi on aivan ehdottoman tärkeä keino markkinoida sivuja internetissä. Tässä nyt on malliesimerkki siitä, miten Googlesta on haettu lasien tummennuksia. Tutkimukset kertoo, että yli puolet kaikista klikkauksista menee näille Googlen hakutuloksille, jotka on tässä mainosten alla. Ja nämä klikkaukset eivät maksa mitään. Siinä missä mainostajat tässä sivussa ja täällä päällä joutuvat maksamaan kymmeniä senttejä tai jopa euron tai 2 klikkauksesta, niin ne, jotka ovat saaneet sivunsa ylös näissä ilmaisissa tuloksissa, niin he saavat paljon kävijöitä ilmaiseksi. Ja hakukoneoptimointi tarkoittaa juuri sitä, että tehdään koodiin ja sisältöön sellaisia muutoksia, että sivut nousisivat mahdollisimman ylös ilmaisissa hakutuloksissa. Ja esimerkiksi tällä nimenomaisella hakusanalla lasien tummennus, niin Googlen avainsanatyökalu kertoo, että keskimäärin 1900 kertaa kuukaudessa haetaan tätä Googlesta. Ja näin ollen tämä asiakkaamme Kama Design kerää noista 1900 hakijasta satoja kävijöitä joka kuukausi. Kun niitä sivuja sitten lähdetään optimoimaan, niin niitä muuttujia on aika paljon. Minulla on tässä esillä lista. Tässä on listattuna näitä sivuston koodiin liittyviä tekijöitä, jotka vaikuttavat positiivisesti Google-sijoitukseen. Ja näiden lisäksi on sitten pitkä lista vielä tekijöitä, jotka voivat heikentää Google-sijoitusta. Aina kun tarjoamme hakukoneoptimointia, me sidomme tuon optimoinnin suoraan saavutettuun tulokseen. Esimerkiksi lupaamme 20% lisää ilmaista liikennettä, tai muuten, jos siihen tavoitteeseen ei päästä, niin laskua ei tarvitse maksaa. Ja tätä päästäänkö tavoitteisiin, niin sitä voidaan seurata sitten Google Analytics-hallinnasta. Tässä nyt esimerkiksi on asiakkaamme tämänhetkinen ilmainen hakukoneliikenne tässä sinisellä viivalla viimeisen kuukauden ajalta, ja sitten sitä edeltävä kuukausi on täällä vihreällä. Ja täältä näkee, että ilmainen liikenne on kasvanut 41%. Lisäksi seuraamme hakusanojen ja hakutuloksissa tätä yrityksen sijaintia tärkeimmillä hakusanoilla ja useimmissa hakukoneissa. Tässä nyt on oma sivumme TM Tomera ja joitakin hakusanoja ja listaa siitä, miten sijoitus on kehittynyt Googlessa, Yahoossa ja MSN:ssä. Ja tällaisia raportteja tuotamme sitten asiakkaillemme joka päivä omista sivuista ja myöskin pahimpien kilpailijoiden sivuista. Joten ei muuta kuin rohkeasti ottakaa yhteyttä, lähetä sähköpostia, kerro siinä oman yrityksesi nettisivuosoite, niin saat sitten paluupostissa tarjouksen, jossa kerron ihan täsmälleen hakukoneoptimoinnin tarjouksen siitä, mitä me sivuille tekisimme ja mitä me lupaamme tuon optimoinnin myötä.